Elokuun 1. lauantai, vuosi 1956. Aamu on vasta valjennut Pohjois-Savon kylän ylle, ja tuvan ikkunasta valuu harmaan sininen valo, joka värjää seinät kylmän kalpeiksi. 22-vuotias morsian istuu jakkaralla keittiön nurkassa, hiukset vielä auki, ja hänen äitinsä seisoo takana käsi puolittain ojennettuna kohti hänen olkapäätään, ei aivan uskaltaen koskea. Pöydällä lepää valkoinen puku, joka on ommeltu 3 viime kuukauden iltana, ja sen vieressä pieni käsin tehty kruunu, joka on kulkenut suvussa jo 3 sukupolvea ennen tätä aamua. Kukaan huoneessa ei sano mitään. Ulkona pihalla joku jo kolistelee pöytiä paikoilleen, ja koirien haukunta kantautuu sisään ovenraosta yhdessä leivän tuoksun kanssa, joka on paistunut uunissa koko yön. Tämä ei ole tarina yhdestä morsiammesta. Tämä on tarina siitä, miten koko kylä rakensi yhden päivän toisilleen, uudestaan ja uudestaan, vuosikymmenten ajan, kunnes eräänä päivänä lakkasi tekemästä niin. Tervetuloa katsomaan, kuinka vanha maalaishäät rakennettiin käsin, naapuri naapurilta, ilman yhtäkään laskua kukaan lähettänyt. Ennen kuin mennään sisään siihen tupaan, muistutan yhtä asiaa. Jos tämä aika tuntuu läheiseltä, jää katsomaan ja harkitse tilaamista, sillä tällaisia muistoja on vielä paljon kerrottavana. Morsiuspuku ei syntynyt kaupan hyllyltä. Se syntyi keittiön pöydällä, ompelukoneen surinassa, joka jatkui pitkälle iltaan 3 tai 4 peräkkäisenä viikkona ennen häitä. Kangasta ei aina ollut ylimääräistä, joten moni morsian käytti äitinsä tai jopa isoäitinsä juhlapukua uudelleen leikattuna. Tai vaihtoehtoisesti kudottiin uusi kangas kutomossa naapurikylässä, jonne matka taittui hevoskyydillä koko päivän. Väri oli lähes aina valkoinen tai luonnonvalkoinen, mutta ei siksi, että se olisi ollut muodissa suurkaupungeissa, vaan siksi, että se oli ainoa väri, jota pidettiin sopivana kirkolle, ja jonka pystyi vielä uudelleen käyttämään myöhemmin ristiäispukuna tai kastemekkona lapselle. Kädet, jotka ompelivat, olivat useimmiten kylän oman ompelijan kädet. Naisen, joka tunsi jokaisen morsiammen mitat ilman mittanauhaa, koska hän oli ommellut samalle perheelle vaatteita jo 10 vuotta. Sormet pistelivät neulaa kankaan läpi tasaisessa, melkein hypnoottisessa rytmissä, ja huoneessa haisi silitysraudan kuumentama pellava sekä hieman öljy, jolla ompelukoneen mekanismia voideltiin joka aamu ennen töiden alkua. Hihat ommeltiin pitkiksi ja kaulus korkeaksi, sillä elokuun aamu kirkon kivilattialla saattoi olla yllättävän viileä, eikä kukaan halunnut morsiammen väristävän alttarilla. Puvun viimeistely tapahtui usein vasta häitä edeltävänä iltana, kynttilän valossa, koska päivän valo oli mennyt muihin töihin, leivän leipomiseen ja pihan siivoamiseen. Se hetki, jolloin puku vihdoin ripustettiin oven karmiin odottamaan aamua, oli hiljainen ja melkein juhlallinen sinänsä, kauan ennen kuin kukaan oli lausunut sanaakaan vihkivalasta. Puku ei ollut koskaan pelkkä vaate. Se oli viikkojen työn summa, ja jokainen pisto siinä kantoi jonkun toisen käsien jälkeä. Muistatko, minkälainen vaate kannettiin sinun perheessäsi juhlaan, joka oli tehty käsin, eikä ostettu valmiina? Kirkkoon lähdettiin aikaisin, sillä matka saattoi olla useita kilometrejä, ja se kuljettiin usein jalan tai hevosreellä, riippuen vuodenajasta ja tilan varallisuudesta. Kirkonkylän tie oli kapea ja pölyinen elokuussa, mutta juhlapäivänä se täyttyi väestä, jotka olivat pukeutuneet parhaimpiinsa, tummiin villakankaisiin pukuihin ja huiveihin, jotka tuoksuivat kaapin pohjalla säilytetylle laventelille. Kirkon ovet avautuivat raskaasti, ja sisällä ilma oli viileä ja kivinen, täynnä vahakynttilöiden hajua, joka sekoittui puiden penkkien vanhaan lakkaan. Vihkiminen itsessään oli lyhyt, muodollinen, ja papin ääni kaikui korkeassa holvatussa tilassa niin, että jokainen sana tuntui painavammalta kuin arkielämässä.
Morsiuspari seisoi alttarin edessä. Sulhanen jäykässä tumman siniraidallisessa puvussa, joka oli usein lainattu tai vuokrattu naapurikylän räätäliltä, ja morsian valkoisessa puvussaan, kruunu päässään, heijastaen ikkunoista tulevaa aamuvaloa pieninä välkkeinä seinille. Urkujen ääni täytti tilan hitaasti nousevana aaltona, ensin matalana kohinana, sitten täytenä sointuna, joka tärisytti penkkien puuta ja kansalaisten rintaa yhtä aikaa. Moni vanhempi nainen kertoi jälkeenpäin, ettei muistanut sanoja, joita pappi lausui, mutta muisti tarkalleen sen hetken, jolloin urut hiljenivät ja koko kirkko vaikeni odottamaan sormuksen vaihtoa. Penkkirivit oli usein jaettu vanhan tavan mukaan siten, että miehet istuivat toisella puolella käytävää ja naiset toisella. Tämä järjestys säilyi häissäkin, vaikka morsiuspari seisoikin yhdessä alttarin edessä. Kellonlyönnit tornissa kuuluivat kauas yli peltojen, juuri ennen vihkimisen alkua. Ja moni kylän vanhus kertoi osaavansa yhä muistaa tarkalleen, kuinka monta lyöntiä kuului sinä aamuna, vaikka vuosikymmeniä oli kulunut siitä lähtien. Sormusten vaihdon jälkeen pappi luki vielä lyhyen siunauksen, jonka sanat useimmat kuulijat unohtivat saman tien, mutta jonka painava, hidas rytmi jäi korviin pitkäksi aikaa. Kirkon ulkopuolella odotti kylän väki, jotka eivät olleet mahtuneet sisälle penkkeihin, ja heti kun ovet avautuivat, ilmaan nousi hälinä, joka oli täysin toisenlainen kuin sisällä vallinnut hiljaisuus. Kirkko oli kylmä ja hiljainen. Piha oli lämmin ja täynnä ääntä. Morsiuskruunu ei ollut koru kenenkään lompakosta ostettuna. Se oli esine, joka kulki kädestä käteen, äidiltä tyttärelle tai sukulaiselta toiselle, joskus jopa vuosikymmenten yli. Ja harva kylän ulkopuolinen tiesi, kuinka tarkkaan sen lainaamisesta pidettiin kirjaa. Kruunu punottiin usein metallilangasta ja koristeltiin pienillä lasihelmillä tai kankaisilla nauhoilla, ja joissakin kylissä samaa kruunua saattoi käyttää useampi kuin 10 morsianta, ennen kuin se lopulta annettiin lahjaksi tai säilyttiin kirkon sakastiin. Harva tiesi tätä yksityiskohtaa. Monissa kylissä kruunun lainaamiseen liittyi hiljainen sääntö, jota ei koskaan kirjoitettu mihinkään paperille. Kruunua ei saanut pyytää suoraan, vaan sen tarjosi aina joku toinen, useimmiten kummitäti tai kylän vanhin nainen, ikään kuin lahjana, joka annettiin ennen kuin kukaan ehti sitä toivoa ääneen. Jos morsian joutui itse pyytämään kruunua lainaksi, sen uskottiin tuovan huonoa onnea avioliitolle, ja siksi kylän naiset pitivät hiljaista huolta siitä, kuka seuraavaksi tarvitsisi sitä, kuukausia ennen kuin kihlaus edes julkistettiin. Kruunun paino hartioilla ei ollut suuri, mutta sen merkitys oli. Se painoi enemmän kuin metalli ja lasi yhteensä, sillä jokainen morsian tiesi kantavansa samalla hetkellä kaikkien niiden naisten muistoa, jotka olivat seisoneet samassa kruunussa ennen häntä, samalla alttarilla. Onko sinun suvussasi säilynyt esine, joka on kulkenut useamman sukupolven käsien läpi ennen kuin päätyy sinulle? Hääkulkue kotitilalle oli oma näytöksensä, joka alkoi heti kirkon portailta ja jatkui koko matkan takaisin morsiammen tai sulhasen kotitilalle. Etummaisena kulkivat morsiuspari, heidän jälkeensä vanhemmat ja kummit ja perässä koko kylän väki, joka oli tullut kirkkoon seuraamaan vihkimistä. Jos matka kuljettiin hevosilla, valjaisiin sidottiin usein värikkäitä nauhoja, ja kärryjen renkaiden kolina kivisellä tiellä sekoittui väen puheeseen ja silloin tällöin nousevaan laulunpätkään. Kulkuen mukana kannettiin usein vasu tai kori, jossa oli leipää ja suolaa, vietäväksi kotitilan kynnykselle vanhan tavan mukaan, sillä uskottiin, ettei uutta kotia ja uutta elämää pidä aloittaa tyhjin käsin. Lapset juoksivat kulkuen sivuilla, osa heittäen kukkia tai lehviä tielle, ja vanhemmat naiset seisoivat porteillaan katsomassa,
kun juhlaväki kulki ohi, huikaten onnentoivotuksia, joita morsian tuskin ehti kuulla kaikkia yksitellen. Joissakin kylissä kulkuen matkalle asetettiin myös portti tai köysi tien poikki, jonka nuoret miehet olivat rakentaneet oksista ja nauhoista, eikä kulkuetta päästetty eteenpäin ennen kuin sulhanen oli tarjonnut viinaa tai muuta pientä lunnasta esteen pystyttäjille. Tämä hetki herätti aina naurua ja huutoa, ja se rikkoi kirkon vakavan tunnelman iloisemmaksi jo ennen kuin kukaan oli ehtinyt pihalle asti. Vanhat naiset seisoivat tien varrella heittämässä kauroja tai siemeniä morsiusparin ylitse vanhan uskomuksen mukaan, joka lupasi paritalolle runsautta ja monta lasta. Kun kulkue lopulta saapui tilan pihaan, siellä odotti näky, joka sai monen morsiammen pysähtymään hetkeksi kynnykselle. Koko piha oli muuttunut yön aikana juhlapaikaksi, ja se ei ollut tapahtunut itsestään. Tie kirkosta oli ollut pitkä ja pölyinen, mutta piha, joka avautui portin takana, oli jo valmis vastaanottamaan heidät. Tässä kohtaa on hyvä pysähtyä hetkeksi. Millainen esine sinun perheessäsi kulki juhlasta toiseen, käytettynä uudestaan ja uudestaan, ennen kuin se lopulta katosi jonnekin, ehkä ullakolle, ehkä kokonaan pois? Kirjoita se kommenttiin, vaikka se olisi vain lusikka tai liina. Luen jokaisen kommentin tämän videon alla itse. Piha oli muuttunut yön aikana, mutta se muutos ei ollut alkanut edellisenä yönä. Se oli alkanut 2 viikkoa aiemmin, kun naapuritalojen naiset olivat kokoontuneet ensimmäisen kerran morsiammen kotiin suunnittelemaan, kuka tuo minkäkin ruuan, kuka lainaa astiat ja kuka leipoo minäkin päivänä. Tämä oli hetki, jota harva ulkopuolinen ymmärsi. Hääjuhla ei ollut yhden perheen kustannus eikä yhden perheen työ. Se oli koko kylän yhteinen urakka, joka rakennettiin vapaaehtoisesti, ilman palkkaa, ilman laskua. Vain sillä hiljaisella oletuksella, että sama apu palautuisi joskus toisinpäin. Naiset jakoivat tehtävät keskenään, ikään kuin oma sisäinen järjestelmä olisi olemassa, vaikka kukaan ei ollut sitä koskaan kirjoittanut ylös. Yksi vastasi liharuuasta, toinen leivonnaisista, 3. kahvista ja 4. pöytäliinojen ja astioiden keräämisestä eri taloista, sillä yhdellä tilalla ei koskaan ollut tarpeeksi lautasia 100 vieraalle. Miehet puolestaan rakensivat pöydät ja penkit pihalle, kantoivat puita, teurastivat eläimen viikkoa ennen juhlaa ja pystyttivät varjoksi kankaita, jos elokuun aurinko lupasi paahtaa liian kuumana. Leipomiseen käytettiin useita päiviä peräkkäin, sillä uunia ei voinut lämmittää kerralla koko kylän tarpeisiin. Ensimmäisenä päivänä leivottiin pitkään säilyvät leivät ja korput, toisena päivänä pullat ja piirakat, ja vasta viimeisenä yönä ennen häitä valmistui tuore leipä, jonka tuoksu levisi koko kylän yli aamun ensimmäisten säteiden mukana. Käsivarret olivat väsyneet jauhosta ja taikinasta jo ennen kuin varsinainen juhlapäivä oli edes alkanut. Mutta kukaan ei valittanut ääneen, sillä tiedettiin, että sama väsymys jaettaisiin yhdessä seuraavan naapurin häissä ensi kesänä. Tässä oli käänne, jota moni ei osannut odottaa. Viikkojen yhteinen työ ei ollut vain käytännön välttämättömyys köyhässä maalaiskylässä, jossa rahaa juhlapalveluihin ei ollut. Se oli myös ainoa hetki vuodessa, jolloin koko kylän naiset kokoontuivat saman pöydän ääreen ilman muuta syytä kuin auttaa, jutella ja nauraa keskenään päivätöiden lomassa, kaukana omista pelloistaan ja navetoistaan. Kun morsiuspari lopulta astui pihalle kirkosta palattuaan, edessä avautuivat pitkät pöydät riveissä, katettuina valkoisilla liinoilla, joita oli lainattu ties kuinka monesta talosta. Astiat eivät olleet yhtenäistä sarjaa, vaan kirjava kokoelma jokaisen naapurin parasta posliinia, ja se epätasaisuus oli itsessään todiste siitä, kuinka moni käsi oli ollut mukana. Ruokaa oli enemmän kuin kukaan yksin olisi koskaan pystynyt valmistamaan. Keitettyä lihaa, tuoretta leipää,
voita, piimää ja myöhemmin illalla kahvia loputtomiin kuppeihin kaadettuna. Lapset juoksivat pöytien alitse, koirat vaanivat pudonneita leivänpaloja ja vanhat miehet istuivat pihan reunalla tupakoiden hiljaa keskenään, katsellen näytelmää, jonka he olivat itse nähneet toistuvan kymmeniä kertoja elämänsä aikana. Tämä oli hetki, jolloin koko kylä pysähtyi yhdeksi päiväksi juhlimaan jotakin suurempaa kuin 2 ihmistä. Se juhli itseään, omaa kykyään rakentaa juhla tyhjästä, käsin, yhdessä. Kuka tänä päivänä osaisi enää koota tällaisen pöydän täyteen ruokaa ilman yhtäkään puhelinsoittoa juhlapalveluun? Kun ruoka oli syöty ja kupit tyhjentyneet ensimmäisen kerran, pihalle nousi hiljaisuus, joka poikkesi kaikesta muusta päivän hälinästä. Isäntäväen vanhin mies nousi seisomaan pöydän päähän, kolisti lasia haarukalla, ja kaikki keskustelut vaimenivat vähitellen, kuin joku olisi kääntänyt äänen voimakkuutta hitaasti alaspäin. Puheet eivät olleet pitkiä, eivätkä juhlallisia sanavalinnoiltaan, vaan käytännöllisiä ja suoria, täynnä toiveita hyvästä sadosta, terveydestä ja lapsista, jotka syntyisivät jatkamaan tilaa. Puheiden jälkeen alkoi lahjojen anto, ja tämä hetki näytti köyhän kylän todellisuuden aivan erityisellä tavalla. Kukaan ei tuonut rahaa kirjekuoressa, sillä sitä oli itsellä liian vähän. Sen sijaan lahjat olivat esineitä, joita oli tehty käsin talven pimeinä iltoina. Kudottuja mattoja, ommeltuja tyynyliinoja, puusta veistettyjä esineitä kotiin, ja joskus jopa elävä eläin, kuten porsas tai muutama kana, jotka olivat ensimmäinen askel nuoren parin oman karjan perustamiseen. Jokainen lahja kannettiin pöydän ääreen erikseen, ja isäntäväki mainitsi ääneen, kuka sen oli tuonut, jotta koko kylä näki ja muisti, kuka oli antanut mitä. Tässä oli hiljainen sääntö, jota kukaan ei koskaan sanonut ääneen, mutta jota kaikki noudattivat. Lahjan arvo ei mitattu sen rahallisessa hinnassa, vaan siinä käytetyssä ajassa. Käsin kudottu matto, joka oli vienyt 3 talvikuukautta, oli arvokkaampi kuin mikään, mitä olisi voinut ostaa kaupasta, sillä siinä oli antajan omat tunnit, ei vain antajan lompakko. Nuori pari istui pöydän päässä vastaanottamassa esineitä, jotka tulisivat täyttämään heidän ensimmäisen kotinsa hyllyt ja kaapit, ja jokainen esine kantoi mukanaan tarinan tekijästään. Morsian tunnisti monista kappaleista käsialan jo etukäteen, sillä hän oli nähnyt saman kirjontatyylin kirkossa naapurin huivissa vuosia aiemmin. Rahalaajatkin olivat mahdollisia, mutta ne kulkivat toista reittiä. Vieraat kiersivät illan aikana morsiuspöydän ohi ja jättivät kolikoita pieneen lautaseen tai koriin, joka oli asetettu kakun viereen. Ja tämä tapa tunnettiin monin paikoin nimellä hääkeräys. Summat olivat pieniä yksittäin, muutama penni tai markka kerrallaan, mutta yhteen laskettuna ne saattoivat auttaa nuorta paria ostamaan ensimmäisen lehmän tai uuden auran keväällä. Isäntäväki laski kolikot vasta myöhään illalla, kun viimeisetkin vieraat olivat lähteneet. Ja tämä hiljainen laskutoimitus tuvassa oli usein päivän todellinen viimeinen näytös, jota kukaan ulkopuolinen ei koskaan nähnyt. Puheiden jälkeen tuli hiljaisuus. Lahjojen jälkeen tuli nauru, joka vapautti koko pihan jännityksestä kerralla. Hääkakku ei ollut yksikerroksellinen, sokerikuorutteinen taideteos, sellainen kuin kaupungin leipomoissa nähtiin lehtikuvissa. Maalaiskylässä kakku oli usein korkea, monikerroksinen leivos, jota kutsuttiin monin paikoin kermakakuksi, koottu useista ohuista pohjista ja täytetty vahdotetulla kermalla sekä kotitekoisella hillolla, jonka marjat oli poimittu omasta metsästä heinäkuussa. Kakun leipominen oli oma pieni urakkansa, joka vaati useamman naisen yhteistyötä, sillä uunissa ei mahtunut paistamaan montaa pohjaa kerrallaan, ja jokainen pohja piti paistaa erikseen tasaisen ruskeaksi ilman palamista. Kakun kokoaminen tapahtui viimeisenä hetkenä ennen tarjoilua,
sillä kerma ei säilynyt pitkään elokuun lämmössä ilman jäähdytystä, jota harvalla tilalla oli tarjolla muuta kuin kylmä kaivovesi tai kellarin viileys. Naiset kilpailivat hiljaa keskenään siitä, kenen kakku näyttäisi komeimmalta, vaikka kukaan ei koskaan myöntänyt kilpailevansa mistään. Koristeluun käytettiin usein tuoreita marjoja, kukkia pihasta tai sokerilla ripoteltuja kuvioita, jotka piirrettiin varovasti lusikan kärjellä. Kun kakku lopulta kannettiin pöytään, koko piha hiljeni hetkeksi katsomaan, ja lapset työntyivät eturiviin nähdäkseen leikkauksen paremmin. Morsiuspari leikkasi ensimmäisen palan yhdessä, kädet toistensa käden päällä veitsen varressa, ja tämä oli yksi harvoista hetkistä koko päivän aikana, jolloin kaikki katseet kohdistuivat vain heihin kahteen, ilman että joku samalla kaatoi kahvia tai kantoi lautasia. Kerroksia oli monta, ja jokainen kerros kertoi eri kädestä, joka oli sen valmistanut. Millainen makea leivonnainen kuului sinun perheesi juhliin? Sellainen, jota et ole maistanut vuosikausiin. Ennen kuin siirrytään illan viimeiseen osaan, kysyn sinulta vielä yhden asian. Tähän mennessä on kuultu jo morsiuspuvusta, kirkosta, kruunusta ja kakusta. Mikä näistä esineistä on jäänyt sinun mieleesi vahvimpana? Ja onko jokin niistä yhä olemassa jossakin sinun perheesi kaapissa? Kerro tarkka esine kommenttiin. Jokainen sana, jonka kirjoitat tänne, tulee luetuksi. Ei jää huomiotta. Kun ilta laskeutui pihan ylle, tunnelma muuttui hitaasti, mutta huomattavasti. Aurinko oli matalalla puiden latvojen takana. Valo muuttui kullankeltaiseksi, ja pöydät, jotka olivat koko päivän olleet juhlan keskipiste, siirrettiin sivuun, jotta keskelle pihaa jäisi tilaa avoimeksi. Tähän asti päivä oli ollut järjestäytynyt, melkein juhlallinen omalla tavallaan. Kirkko, kulkue, ruoka, puheet. Mutta illan lähestyessä alkoi jokin muuttua, ja se muutos oli merkki siitä, että virallinen osuus oli ohi ja alkamassa oli osa, jota kukaan ei suunnitellut etukäteen paperille. Haitarin soittaja, useimmiten kylän oma mies, jolla oli soitin jo isältään perittynä, istuutui penkille pihan reunalle ja alkoi virittää soitintaan hitain, kokeilevin vedoin. Ensimmäiset äänet olivat epävarmoja, melkein kömpelöitä, ja moni vieras jatkoi vielä keskusteluaan huomaamatta muutosta. Mutta kun soittaja lopulta löysi ensimmäisen tutun sävelmän, jotakin pihalla kääntyi. Vanhemmat pariskunnat nousivat ensimmäisinä, sillä he tunsivat askeleet ulkoa, ja nuoremmat seurasivat perässä epävarmemmin, nauraen omille virheilleen. Tässä oli käänne, jota moni ei osannut odottaa etukäteen. Illan tanssit eivät olleet vain nuorten juhlaa, vaan hetki, jolloin sukupolvien väliset rajat hämärtyivät pihalla täysin. Yli 70-vuotias isoäiti saattoi tanssia oman poikansa kanssa, samaan aikaan kun morsian ja sulhanen pyörivät keskellä pihaa. Ja kukaan ei katsonut kummastellen, vaikka askeleet eivät aina osuneetkaan yhteen tahtiin musiikin kanssa. Yöllä, kun pimeys oli jo laskeutunut kunnolla, pihalle sytytettiin nuotio tai lyhtyjä, ja niiden valo heitti pitkiä varjoja tanssivien jalkojen alle. Joku vanhemmista naisista kertoi tässä vaiheessa aina saman tarinan omista häistään vuosikymmeniä aiemmin, ja nuoremmat kuuntelivat puoliksi huvittuneina, puoliksi liikuttuneina, tietäen, että he itse kertoisivat saman tarinan omille lapsilleen joskus tulevaisuudessa. Haitarin ääni ei koskaan ollut täydellinen. Se natisi ja hengitti väliin väärin. Mutta juuri se epätäydellisyys teki äänestä elävän tavalla, jota mikään tallennettu musiikki ei koskaan pystynyt toistamaan samalla lämmöllä. Tanssi jatkui pitkälle yöhön, kunnes lapset olivat jo nukahtaneet penkeille vanhempiensa takkien alle, ja vanhimmat vieraat olivat hiljalleen kadonneet kotimatkalle pimeän tien halki.
Aamun sarastaessa pihalla oli enää jäljellä kourallinen väsyneitä, mutta onnellisia ihmisiä. Ja haitari oli vaiennut jo tuntia aiemmin. Musiikki oli loppunut. Mutta kukaan pihalla ei enää muistanut, milloin se oli loppunut. Sillä ilta oli tuntunut loputtomalta, samalla tavalla kuin nuoruus itse tuntuu loputtomalta, kun sitä elää. Jos palaamme vielä hetkeksi siihen elokuun aamuun, tuvan nurkkaan, jossa kaikki alkoi. Morsian istui jakkaralla. Äiti seisoi hänen takanaan, käsi puolittain ojennettuna. Ja pöydällä lepäsi puku, joka oli ommeltu 3 yönä. Se kuva ei ollut vain kaunis alku tarinalle. Se oli koko päivän tiivistymä yhteen hetkeen. Käsityötä, odotusta ja hiljaista huolenpitoa, joka ei koskaan vaatinut sanoja tullakseen näkyväksi. Kun ajattelee kaikkea, mitä siitä aamusta seurasi, kruunu ei ollutkaan enää vain metallia ja lasihelmiä, vaan se kantoi mukanaan jokaisen naisen, joka oli seisonut samassa asussa ennen häntä, ja jonka nimeä morsian ei aina edes tiennyt. Kirkon kylmä kivilattia lämpeni vasta ovien avautuessa, kun koko kylä odotti ulkona. Hääkulkueen tie pölysi jalkojen alla, mutta pihaportin takana oli jo valmiiksi katettu satojen käsien voimalla, ilman että kukaan oli siitä laskuttanut ainuttakaan markkaa. Pitkät pöydät kantoivat astioita, jotka eivät kuuluneet yhdelle taloudelle, vaan koko kylälle yhdessä lainattuna. Puheet olivat lyhyitä, mutta painavia, ja lahjat, jotka seurasivat, olivat aikaa muutettuna esineiksi, ei rahaa muutettuna lahjoiksi. Kakun kerrokset kätkivät sisäänsä montaa eri kättä, ja haitarin ääni illalla ei koskaan soinut täydellisesti, mutta juuri se puute teki siitä ainutlaatuisen. Sellaisen, jota mikään tallenne ei myöhemmin pystynyt toistamaan. Sillä lopulta tämä ei ollut koskaan tarina yhdestä puvusta, yhdestä kruunusta tai yhdestä kakusta. Kukaan ei muista tarkkaan, minkä värinen nauha oli morsiuskruunussa tai montako pöytäliinaa pihalla oli sinä päivänä. Mutta jokainen, joka oli paikalla, muistaa tunteen siitä, että koko kylä oli hetkeksi yksi perhe, joka rakensi juhlan tyhjästä pelkillä käsillään. Emme säilytä muistoissamme esineitä sinänsä. Säilytämme sitä elämää, joka niiden ympärillä tapahtui. Naisten naurua leivinuunin ääressä, miesten hiljaista työtä pöytien kokoamisessa, lasten juoksua pitkien pöytien alitse ja sitä hetkeä, jolloin haitari löysi ensimmäisen tutun sävelmän ja koko piha nousi seisomaan yhtä aikaa. Ehkä juuri siksi vanhat maalaishäät eivät koskaan unohdu niille, jotka ne muistavat, vaikka puku olisi kauan sitten annettu pois ja kruunu kadonnut jonkun toisen suvun kaappiin. Ne eivät unohdu, koska ne eivät koskaan olleet yhden ihmisen omaisuutta. Ne olivat koko kylän yhteinen teko, toistettu kesästä toiseen, kunnes eräänä päivänä sitä ei enää toistettu, ja kukaan ei osannut sanoa tarkalleen, minä kesänä se viimeksi tapahtui tällä tavalla. Nyt kysyn sinulta viimeisen kerran, ja toivon todella tarkkaa vastausta. Millainen yksityiskohta, ehkä tuoksu, ehkä ääni, ehkä yksi ainoa esine, on jäänyt sinun mieleesi jostakin perheesi häistä tai juhlasta, jota et ole ajatellut vuosiin ennen tätä videota? Kirjoita se kommenttiin, vaikka yhdellä lauseella. Tämän kanavan alla jokainen kommentti todella luetaan, sana sanalta, ei vain silmäillä läpi. Ja jos tämä aika, jossa juhla rakennettiin käsin eikä ostettu valmiina, tuntui sinusta läheiseltä, jää seuraamaan mukaan. Vanhoista kylistä ja niiden ihmisistä on kerrottavana vielä paljon enemmän. Ja jokainen uusi muisto on olemassa vain niin kauan, kuin joku vielä muistaa kertoa sen ääneen. Sellaista häätä, jossa koko kylä leipoi, kutoi ja rakensi yhdessä viikkojen ajan
yhden ainoan päivän vuoksi. Ei enää ole.